Tekki-kulma Digisome-tiimi esittelee uusia ominaisuuksia, mutta ihan eka, niin meidän pitää varmaan esitellä vielä itseä, vaikka me ollaan varmasti monille aika tuttuja, mutta mene sä, aloita se juu. No tosiaan tää on niinku Inderesin Tech Talk, me ollaan vähän konseptoitu tätä, et tosiaan meidän tarkoitus niinku viikon välein, kahden viikon välein käydä vähän läpi, mitkä on teknologiassa uusimmat aspektit, mitä me tuodaan Inderesillä mukaan, jotta osakesijoittamista tulee helpompaa ja tiedon kulku olisi joustavampaa. Ja tosiaan mä oon Juu, mä oon meidän koodari. Täällä Werneri, sano jotain itsestäsi. Mä hoidan meidän somea. Someet on ihan hirveän määrä joka päivä. Plus videotuotanto. Kyllä, Werneri näkyy aika usein meidän somevideoissa. Mä oon vähän vähemmän, mut nyt mäkin oon. Yhtä lailla aina takavoimissa. Ehdottomasti me ollaan Juunkaan meidän niin paita ja peppu-tiimi käytännössä, mitä tulee sisältöön ja tämän sivuston ulkonäköä. Mut kerro, mitä uusia ominaisuuksia sä viime aikoina tehnyt? Joo, hei. Me halutaan esitellä sulle, teille kaikille, Inderesin uudet ilmoitusominaisuudet. Eli tosiaan voit seurata tiettyjä yhtiöitä, yhtiön sivuilta voit käydä merkkaamassa, mitkä yhtiöt sä haluat seurata, muokkaa ilmoituksesta, sä voit käydä siellä valitsemaan ne yhtiöt, mitä sä haluat seurata. Ja sen jälkeen meidän ilmoitukset kertoo sulle aina, kun jos aamukatsauksessa on jotain sisältöä, mitkä liittyy niihin yhtiöihin, mitä sä oot seurannut, tai me julkaistaan yhtiöanalyysi, joka liittyy niihin yhtiöihin, mitä sä oot seurannut, niin saat siitä tiedon tässä notifikaatiosysteemissä. Okei. Minkälainen käyttäjä sun pitää olla siis tämän sivulla? No siis, tämä sopii kaikille. Joo. Jos sä seuraat osakkeita, varsinkin jos sulla on itsellä salkussa osakkeita, niin kannattaa ehdottomasti käydä meidän ilmoituksista käydä valitsemassa ne yhtiöt. Tosi helposti, joko tuolta muokkaa ilmoituksista, tai sitten jos avaat tuon ilmoitukset täpän, niin sä näet sieltä, siellä on yksi semmoinen nappula, että muokkaa niitä ilmoituksia sieltä. Ja valitse ne, mitä sun salkussa on. Ota tietysti myös ne, mitä sua kiinnostaa. Niin saat heti ilmoituksen niistä, kun jotain uutta tulee. Eli ei ole pakko kesällä kaikki, ei tule nyt hirveät infoähkyä sitten käyttäjällä. Mutta sekään ei ole ongelma, että toi skaalautuu kyllä, että se ilmoittaa sulle sitten, jos sä oot oikeasti hyvin monesta. Meillä on paljon käyttäjiä, jotka on oikeasti kiinnostunut tosi monesta yhtiöstä. Että vaikka Helsingin pörssissä on semmoinen 130-140 yhtiötä, niin meillä on monia käyttäjiä, jotka seuraa niin kuin yli 100 yhtiötä. Joo. Kyllä se on. Eli se toimii häillä. Miten sitten seuraavaksi haluaisit mainita Inderes QA:sta, tämä kysely. Sitähän me ollaan puhuttu monta kertaa, mutta ei sitä varmaan voi mainita liikaa. Mitä sä olet sanonut QA:sta? No QA sen suhteen, että meillä on kävijämäärät noussut hirveästi, niin Inderes QA:ssakin on ollut hyvin paljon niin kuin monipuolisempia kysymyksiä. Jep. Niitä kannattaa seurata, sieltä tulee ihan äärettömän hyviä kysymyksiä meille. Joo, siinä itse asiassa täytyy sanoa niin kuin koko tiimin puolesta iso kiitos teille kaikille käyttäjille. Että on tullut aloite parempi ja tosi osuvia, varsinkin tulikohan eilen illalla vai tänään, niin Sammosta tuli tosi hyvä kysymys, miten vaikka korkojen nousu vaikuttaa Sampoon. Sitten kun meidän analyytikko vastasi, siihen tuli heti kiperin jatkokysymyksiä sit muissa somekanavissa, että miten muka näin. Se on tosi loistavaa saada tuommoista palautetta aina. Joo, ja tästä voidaan hyvänä aasisiltana siirtyä meidän chatbottiin Rasseen. Eli chatbottin Rasseenkin on päivitetty nyt Inderes QA, eli sinne tulee Inderes QA-kysymykset. Eli jos saat seuraa jotain tiettyä yhtiötä ja siellä kysytään, meidän palvelussa kysytään kysymys liittyen siihen yhtiöön, niin Rasse osaa kertoa sulle siitä, että semmoinen kysymys on tullut. Joo. Eilen oli toi Facebookin kehittäjän konferenssi ja siis me ollaan ilmeisesti eka firma Suomessa, joka otti tämän botin käyttöön. Joo, että tosiaan se oli ihan jäätävän hyvä konferenssi. Siellä käytiin tosi paljon läpi semmoisia ominaisuuksia, mitä Inderes tulee hyödyntämään. Chat extension on yksi semmoinen, mikä on tosi hieno homma. Mitä se tarkoittaa? No se käytännössä on sitä, että Facebookin chatissa sä voit tulevaisuudessa ottaa tosi helposti joko sun kaverin keskusteluun tai ryhmäkeskusteluun mukaan botin auttamaan teidän keskustelua. Niin kuin osallistumaan. Siis sanotaan vaikka, sä oot menossa sun kaveriporukalla yhdessä lomareissulle hiihtämään. Sä tarvitte mökin, niin te voitte ottaa semmoisen chatbotin mukaan, joka auttaa teitä etsimään oikeat hotellit, oikeat paikat mennä. Okei, niin se chatbotti alkaa ehdottelemaan niitä. Tai sä voit varata sen kautta, sä voit kysyä vaikka mitä hotelleita on olemassa. Tämmöisiä applikaatioita on tosi vähän edelleen, mutta tämä on se mihin suuntaan Facebook on kehittymässä. Ja Inderesin Rasse on niin kuin chatbottina tosi edistynyt niin kuin tässä asiassa niin kuin
verrattuna muihin, että me ollaan oikeastaan niin kuin todella edelläkävijöitä tässä, että me ollaan kokeiltu uusia okay. näitä juttuja jo ennen kuin ne on mennyt oikeasti Facebookillakaan niin kuin kunnolla tuotantoa. Nice. Eli siis käytännössä Rasse tuo niin kuin osakeanalyysin sijoittajan taskuun. Kyllä, kyllä. Eli tällä hetkellä Rasse pystyy toimittamaan sun seuraamien yhtiöiden osakeanalyysit suoraan sun Facebook-chattiin. Joo, ja Rasse on aika helppo aktivoida, se onnistuu suoraan Inderesin etusivulta. Joo, ja sitten toinen iso juttu eilisessä F8:ssa oli se, että ennen Facebookissa ei löytänyt botteja hirveän helposti, eli se discoverability oli tosi huono. Eli sä, jos sä halusit vaikka mennä syömään, tai sä haluat osakeanalyysiä, niin sun on tosi vaikea löytää botti, joka hoitaisi näitä asioita sun puolesta, mutta Facebook aikoo siihen tehdä niinku täydellisen muutoksen. Eli ne tuo mukaan tämmöisen bot discoverability-ominaisuuden, että sä voit tosi helposti niinku etsiä semmoisia botteja, mitä sä haluut. Joo. Ja siihen Rasse on hyväksytty semmoiseksi pilottiasiakkaaksi vähän niinku Suomessa. Eli me ollaan tässä mukana, että varmaan aika pian meidät hän löytää siellä discoverability-kanavasta. Aika siistiä, eli käytännössä ollaan ihan niin saman tasolla kuin joo. Kalifornian kehittelijä. Kyllä, kyllä. No, mutta me ollaan kuitenkin saatu myös kansainvälistä huomiota sillä, että botlistit ja tämmöiset on huomioinut Rassen ja meidät on listattu niihin, että meidän löytää myös eri kolmannen osapuolen kanavien kautta jo tällä hetkellä. Joo. Mutta Facebook tulee itse tuomaan siihen vielä discoverability-ominaisuuksia, millä Rasse löytää helpommin. Joo, hei, ihan supersiistiä käytännössä kyllä. Ja koko ajan tämä kehitellään ja paisutellaan lisää juttuja. Et kehitys jatkuu. Kehitys jatkuu. Sä et uskalla antaa mitään vihjettä, mitä seuraavaksi. No siis meillä on funnelissa tosi paljon tavaraa. Joo. Tosi paljon käytettävyyteen liittyviä sijoituksia, niin sijoittajaa hyödyttäviä, helpottavia ominaisuuksia tulossa hyvinkin lähiaikoina. Okei, ei paljasta vielä mitään. Ei paljasta vielä. Pidetään se vähän sellaisena mystisenä. Jep. Mitäs tuloskausi? Ensi viikolla tuloskausi. Hei, totta. Niin... Itse asiassa tuloskausi alkaa jo huomenna aika Inderes-yhtiöiden niin osalta. Joo, huomenna tulee, niin kuin puhuttiin Saulinkaan tänään Aamari-livessä, niin Citycon, Elisa ja Revenio Group ilmoittaa huomenna tuloksen. Et siitä sitten lähtee käyntiin. Ja meillähän Inderes-pörssikalenteristahan näkee nämä kaikki tulospäivät, milloin milläkin yhtiöllä tulee. Ja tosiaan taas pystyttiin tulosmonitori, missä nähdään, kuinka monta yhtiöt alittaa tai ylittää. Sitä me sitten pölytetään aina pitkin someen, Facebookiin ja Twitteriin ja muualle. Loistavaa. Että kiireinen kuukausi tulossa, mutta mielenkiinnolla odotetaan, mitä sieltä sitten tulee. Tee paljon videoita, paljon osakeanalyysiä. Jep. Ruusti menee tauolle pariksi viikoksi ainakin, koska tuloskaudella on kova kiire plus yhtiöllä on hiljainen periodi. Niin toimitusjohtajat ne ei saa muutenkaan sanoa ikinä mitään. Nyt ne ei saa sanoa yhtään mitään. Niin valitettavasti ei saada roastia, että haastateltua pari viikkoa ketään. Eikö voida antaa pieni semmoinen vihje, että videoihin meillä tulee uusia ominaisuuksia? Facebook ollaan Live. Kokeilemassa. Ollaan kokeilemassa uusia juttuja. Että siellä voi löytää tulevaisuudessa tosi mielenkiintoisia ominaisuuksia. Siellä voi olla mielenkiintoista herkkua. Hyvä. Onko meillä tähän hätää muuta? Ei mulla muuta. Kiitoksia teille, että Inderes Tech Talk pääsi taas puhumaan hyvistä jutuista. Joo, ja hei, iso kiitos kaikille käyttäjille. Tämä on ollut tosi paljon hyvää palautetta koko ajan ja tosi kehittävää palautetta myös, miten viedä palvelua parempaan suuntaan. Niin se on tosi siisti juttu. Eikö lähdetä koodaamaan? Joo, nyt tänään tekee hommia. Yes.